Ei mitään. Kiva taas vetää tällä kolme hengen poppolla nyt tämä Raidepodi. Meillä on nyt jakso nelonen jo vissiin mun laskujen mukaan niin käynnissä. Mitäs teille kuuluu tällä viikolla? Ei mitään kummempia. Tässä on vähän... Mennä sulle vähän minuuttia aikataulu tässä hommelissa nyt. Olen vähän skannaillut noita itse asiassa tolleen harrastuspuolelta, niin noita... vanhoja kuvia. Mulla oli monta sataa paperikuvaa ja on näyttänyt niille skanneriin ja sitten mä oon niitä laittanut tonne rautatieharrastusryhmään. Siellä on kaikenlaista. Joo, mä oon seuraillutkin, niin siellä on aika harvinaisia juttuja. Joo, se on jännä, kun ne on ihan semmosia sattumasotteja, mitä aikanaan on ottanut silleen, että ei ole niin. Sinänsä mitään ideaa, mutta nyt niin kun niitä katsoo, niin alkaa niin vaikka katujen liikennemerkeistä, niin ne on muuttunut. Ja tietysti autokanta ja porukan pukeutuminen. Ja vaikkapa semmoinen on hävinnyt nykyään ihan täysin kuin matkustajavaunujen kylkimainokset. Ei ole enää missään juhlamokkaa eikä sivaa. Niin, joo. Ja on siellä paljon veturityyppejäkin ja vetureita, mitkä on sitten jo historiaa. No joo. DR16 jää vissiin. En tiedä, jääkö kaikki tänä vuonna. Ei itse asiassa varmaan jää, koska kolarin liikenne sitoo niitä kuitenkin. Niin. Joo, mutta kyllä ne on etelästä aika pitkälti kadonnut sit jo. Joo, no eipä ne ole itse asiassa etelässä oikein ikinä ollutkaan. Kouvolassa ne oli joskus aikanaan sitten testissä siellä laskumäessä. Ja Joensuushan ne on ollut, mutta... Joo. Jep. No mitäs Mitille? No eipä paljon muuta kuin töitä ollut aika paljon tällä viikolla. Ja sitten toki on osaltani viestinyt keisarijunan operaattorin kanssa siihen liittyen, mutta ehkä palataan siihen vielä tuossa. Joo, voidaan palata siihen. Tarkemmin, että aikataulut on tulossa lähiaikoina. Joo, nyt on keisarijunaan liittyen ollut paljon kaiken näköistä projektia. On lähdetty etsimään sponsoreita ja on laitettu liput myyntiin nettisivuille ja on laitettu aikatauluhakemukset menemään. Ja on saatu itse asiassa myytyykin nettisivujen kautta lippuja ja on saatu viimeiset aikataulumuutokset tehtyä maaliin. Niin ihan silleen kivasti se nyt etenee, että tänään just tuli yksi kysely, joka mahdollisesti ostaa sen bilelipun tuossa lähiaikoina. Kyseli kaikkea tarkkaan, että kuuluuko siihen sitten majoitukset ja kuuluuko siihen, että saako liikkua koko junassa, vaikka onkin bilevaunussa vaan lippuja. Pullo champagnea ja niin edelleen. Onko se niin kuin Porha siinä operaattorina sitten? Joo. Porha operoi, joo. Ja siinä on no tämähän on nyt eka kerta, kun meillä on sekä niin, että on se bilevaunu mukana, että yövytään sitten reissun päällä, niin siitä tulee aika huikeaa. Kun aiemmin on ollut joko ollaan menty pelkin lätillä ja yövytty, tai sitten on menty bilevaunun kanssa, mutta on ollut päiväreissuna. Niin nyt on sekä että, niin aika hieno. Plus nyt testataan ekaa kertaa sitä DTV-nosturia, tai nähdään se toiminnassa, toivon mukaan. Joo, siitä on tarkoitus tehdä Vuokatissa silloin aamulla sitten niin esittely, koska se on ainut paikka oikeastaan, missä seisotaan silleen, että ei ole sähköjä, niin siellä pystyy esittelemään sitä. Joo. Niin se on siellä, onko se siellä asemalla se esittely vai onko se siellä jossain kolmioraiteella vai mikä se plääni on? Ei ollut tarkemmin puhetta, mutta mikä siinä nyt sitten sopiva paikka onkaan. Sinne kolmioraiteellehan sitten pääsee vaan sillä edellytyksellä, että siellä ei ole just rapuvaunuja kuormauksessa. Joo, ja nythän meillä ei sitten aamulla on mitään kiirettä, kun me todennäköisesti mennään sitten kuitenkin sinne Lahnaslammelle jo edellisen iltana, niin siinä ei tule silleen kiirettä. Just näin. Siellä oli vähän tosiaan ruuhkaa ilmeisesti ainakin virallisten säännöllisten kapasiteettien mukaan Vuokatissa perjantai-päivänä, että helpommalla todennäköisesti päästään siinä tapauksessa jo illalla menemällä sinne Lahnaslammelle. Kyllä. Joo, ja sitten muutenkin sitten ei saanut kuin pidempään seuraavan päivänä, ja sitten kuitenkin ei se ilta niin kuin liian pitkäksi venähdä, vaikka käviskin siellä Lahnaslammilla. Se 6.30 on vähän suolainen herätys. Joo, vaikka sanoin, että 6.30 mennä Lahnaslammille, niin se ei ehkä oikein sitten natsaa siinä vaiheessa, kun on koko päivän kiskonut samppania junassa ja muuta. se ei oikein välttämättä sitten ole. Että toi on paremmin noin päin. Niin. Ja sitten siellä oli joku VR-junakin siellä silloin illalla, mutta me saatetaan olla sitten just siellä Lahnaslammilla silloin, kun se menee, että sitä ei välttämättä nähdä, mutta jos me ollaan ennakkossa tai jos se on myöhässä, niin sitten me saatetaan nähdä sekin siinä
se on ihan kiinnostava siinä, näytti olevan siinä se Vartiuksen keikka sitten. Niin, niin siellä on aika hissua ollut nyt tosiaan, no 2 vuotta kohta. Joo, siellä on ollut tosi hiljasta, että no siksi me sinne vähän mennäänkin, että kun se on muutenkin aika semmoinen kiehtova rata, ja sitten kun siellä ei kauheasti ole käyty, ja nyt kun siellä on VR:nkin liikenne tosi vähän, niin se on kyllä ihan kiva sitten. Oliko siinä niin, että siihen keisarijunaan mahtuu, oliko siinä 16 tai jotain sellaista, mitä te myytte siihen lippuja? No me myydään semmoinen max 25. Nyt on, okay. Nyt on niin kuin 16 vahvistunut tähän. Ei kun niin se oli, joo. Joo. Tai 17, jos se tämän päivänä ostaa sen lipun, joka tänään otti yhteyttä. Mutta... Joo. Mä en tiedä, no, siellähän, on, niin, siellähän on yhteensä siis paikkoja, on, eikö Lätässä on 50 paikkaa periaatteessa niin kuin täyskapasiteetti. Niin. Siellä on, niin kuin, ja niin TTVssä semmoinen... on sitten muutama, eli sinne mahtuu niin kuin periaatteessa yli 100 ihmistä, niin kuin, jos olisi ihan täynnä. Että niin, joku 106. Ei ole sen vertaa. Just näin. Joo. Mulla on yksi duunireissu huhtikuun alussa Ouluun, niin mä en ole ihan varma siitä. Lähes mä sinne teidän reissulle, mutta mä ainakin tälleen etänä mukana sitten. Joo, okei. Joo. Mehän mennään siis toukokuun alussa vasta. Joo, mutta anyway, niin sinne pohjoiseen. Nyt mentiin silloin jouluaikaan autolla, ajettiin 1500 kilsaa edestä kanssa niin kuin paris kolmesta, no 3 päivää, niin se oli vähän semmoinen keli. Nyt täytyy lentää tai mennä junalla jatkossa sitten. Joo. Oli kyllä ihan halpoja lippuja tuossa, kun ostin tuonne toukokuulle VR:n lipun esimerkiksi Kajaanista Turkuun sitten keisarijunan jälkeen, niin se peruslippu oli vain 17,90, että se oli kyllä ihan hyvä, hyvä hinta, kun tietää ajoissa. Että. Joo, ja siis mehän kun mä ostin meille ne menomatkan, kun me mennään Mironkaan 300 sentillä sitten Tampereelta Ouluun, niin se koko hytti 3 hengeltä oli 69€. Okei. Okay. Et se ei ole paljon mitään sitten näin parikymppiä per naama sentissä, niin se on kyllä ihan jees. Tässä olisi muuten kiinnostava, varmaan puhutaan tuossa kohta, kun tulee siitä VR:n tilinpäätöksestä enemmän noista, ja viimeksikin puhuttiin lippujen hinnoista, mutta olisi kiinnostava tietää, mikä on lippujen mediaanihinta jollakin vaikka Helsinki-Tampereen välillä. Niin sehän, mihin se sitten asettuu, koska niin, se vaihteluvälihän on ihan järkyttävän suuri. Kyllä, ja nimenomaan siis mediaanihinta, eli mikä on siis se, niin kuin, mikä sitten useimmin eniten maksetaan lipun hinnasta, niin se ei varmasti ole 9,90, eikä se ole 14,90, eikä noin jo 69€ tietenkään noin makuuliput. Niin. Jep, joo, dataa ei taida kovin helposti saadakaan mistään, eli keräämällä itse sitä aina sivuilta, se ei tallennu minnekään, eli pitäisi joka päivä tyyliin käydä katsomassa ja eri ajanjaksojen päihin, mutta sitten se, että mitä on realisoitunut tai toteutunut niin kuin tämä osto, niin sitähän ei tietenkään sitten saa. No siis se ainut tapa on saada se kyselyt tutkimuksella Helsingin rautatieasema. Niin, kuin niin totta. Joo, tuostahan oli nyt joku oli sitten soittanut Ilta-Sanomiin tai johonkin, kun se oli ostanut jollain 19€, oli jonkun makuvaunupaikan tai jonkun, tai olisiko ollut jopa ihan normilippu, niin kuin päivälippu, mutta kuitenkin johonkin pohjoiseen. Ja se oli ostanut sen, tosiaan 90, niin nyt se oli yli 200€. Siinä oli siis semmoinen tilanne, että se oli joutunut muuttaa sitä päivämäärää, niin, tai jotenkin tälleen, että se oli joutunut muuttaa sitä lippua jotenkin, niin sitten se uusi hinta oli noussut yli 200€. Niin se oli tämä lakon takia se muutos, niin se oli tosiaan, joo, just näin. Mutta isä sanoi, että 90, siis 19€, eikö se ollut jotain parikymppiä se lippu ollut? Ai niin, 19, joo, joku tämmöinen. Tai siis jotakin sellaista, muutamia kymppejä, mutta sitten se oli yli 200 se lopputulos. Sen niin takia, joo, 19 mun pitäisi sanoa jo, eikä 90. Joo. Niin, sehän ei ollut niinku asiakkaan syy, että sille tietenkään. Niin ei tietenkään, joo. Tavallaan luulisin, että siellä olisi joku kohtuullisuushomma muutenkin, että vaikka nyt asiakkaasta johtuisikin se, että jos joutuu muuttamaan päivän määrää, niin luulisin, että sitä jotenkin nyt kohtuullistettaisiin, mutta kai se nyt on markkinavoimien lait määrää. Niin tässä on tämmöinen matkustusehto ja sopimusehto on semmoinen artisti maksaa -tyyppinen. Niin. RVM-sopparissa on myöskin. Niin, mutta on se tavallaan, toi on nyt siinä mielessä kiva, että eihän ikinä aiemmin on voinut kuvitella, että saisi noin halvalla niitä lippuja. Siinä pitää vaan olla se oikea ajoitus ja pitää pystyä vaan ennakoimaan niitä matkoja, niin sit säästää. Niin. Siinä on RVS:lle tutkivaa journalismia, jos rupeat tekemään, meet asemalle tekemään gallupin, että mikä oli lipun hinta, otat sieltä 100 matkustajaa. Niin, täytyy mennä joo, kysymään. Että... Sitten niillä on niin kauhea pelko niillä matkustajilla, että ne ei uskalla vastata. Monopolin koston pelko. No ehkä ne ei sellaista. Olisi kyllä ihan hauska tehdä niin kuin periaatteessa oikeasti. Ihan mielenkiintoinen asia. Kyllä.
Se voisi tehdä jossakin, niin kuin, anteeksi, jossakin Helsingin, Tampereen ja Oulun asemilla ehkä. Ja sitten tietysti niin kuin vaikka Rovaniemi ja Kolari niin kuin makuu junien osalta. Niin siitä saa tietää sen, että kuinka paljon niin 69 euron tarjouslipun saaneita oikeasti on, ja kuinka paljon on 249 euroa, mikä on se listahinta. Niin, aivan. Sehän on muuten semmoinen juttu, että pariton määrä matkustajia aina makuuvaunun junassa, niin maksaa ihan tolkuttomasti lipusta. Koska se on se makuuhytti, se, niin kuin, niin. Se könttähinta, tai se on aina parillinen määrä tietenkin. Eli niin. Tavallaan siinä ikään kuin toinen pääsee ilmaisiksi. Ei se nyt ihan niin ole tietysti ilmasta normaalista, ei ole. Ja se, mitä se on kolme hengen hyttejä, niin se sekoittaa sitä. Kyllä. Joo, mutta toi keisarijuna on kyllä hieno. Me tosiaankin mennään sitten menopaluumatkat yöjunaan, mutta sen lisäksi me ostettiin nyt sitten keisarijunan etkoristeille mitin kanssa, niin mennään. Pitää päästä vähän pohjustautumaan keisarijunan tunnelmaan. Siinä on hyvä. Viikko on kyllä täys, kun maanantai-iltaan lähdetään Risselle. Tiistai-iltaan tullaan sieltä. Sitten keskiviikkoon lähdetään yöjunalla Ouluun. Torstain aamulla lähtee keisarijuna liikkeelle. Perjantaina on toinen keisarijunan päivä ja sitten perjantai-illalla on vielä yöjunalla takaisin etelään. Ja edellisen viikolla vappu keskellä viikkoa. Sekin vielä. Se on hyvä. Onko se niinku helatorstai viikko sitten? Joo. Keisarijuna on joo, se on helatorstaina juuri se. Joo, se on helatorstai, on se eka matkapäivä. Silloin mennään sinne Oulusta sinne Talvivaaraan, sitten sieltä vuokattiin yöksi. Ja sitten käydään siellä Lahnaslammelillalla. Ja sitten perjantai mennään sieltä Vuokatista Vartiukseen ja sieltä Paltamoon ruokatavalle ja sieltä Ouluun. Okei. Okay. Että kahden päivän reissu. Joo. Kuulostaa ihan suunnitelmalta. Joo, ja nyt meillä on hyvä strategia siihen, koska viime vuonna meitä oli vaan, oliko meitä 10? Ja sitten me kaikki vaan röhnötettiin siellä ravintolavaunussa ja siinä oli semmoista bilettunnelmaa niin paljon, kun se oli semmoinen istuskeluvaunu ja vähän silleen, että se oli semmoinen rauhallisempi keisarijuna ja näin, mutta nyt meillä on se strategia, että otetaan sinne jonkun verran myös porukkaa, niin ei ole niin kuollutta, ja sitten otetaan bilevaunu mukaan, ja sitten kun ollaan vielä yön yli reissussa, niin siitä tulee semmoista hyvää vipinää, kun koko ajan tapahtuu jotain. Niin, taisi olla näin, että viime vuonna oli niin rauhallista, ettei tullut edes yhtään julkaisukelvottomia videoita. Vai tuliko? Ei tainnut tulla, kyllä kaikki mun mielestä meni sinne koostevideolle. Sieltä ekasta keisarijunasta nimittäin tuli sellaisiakin, mitä ei ole. Sieltä tuli aika paljon. Niin tuli. Ai niissä videoissa ei ole YouTubessa semmoista maapallosymbolia. Niin. Joo. Niin. Joo, mutta ihan hauska. Nyt jos sinne tulee semmoinen 25, niin niistä ehkä 10 on siellä lätän puolella sit istuskelemassa, nauttimassa maisemista, ja loput 15 on sitten bilettämässä siellä bilevaunussa, niin se on ihan hyvä. Eli onko siinä niin yksi TTV ja sitten lättä, siis TM7? Eli joo, tai kaksi lättää, mutta toinen on niin henkilökunnan käytössä. Kolme vaunua. No siis kyllähän se nyt. Niin tietysti jossain joutuu olemaan, mutta ei se niin kuin varattu ole mitenkään henkilökunnan käyttöön. Mutta... Niin, mutta tavallaan, että kuitenkin tulee kolme vaunua, eikö niin ollut? Joo, ja näillä näkymin se ilmeisesti on suunniteltu ehkä niin, että se TTV olisi siinä keskellä junaa, mutta se ei ole vielä varma juttu. Kun on travel hub siinä, kun on semmoinen bile. Joo. Bilekeskellä. Se TTV, se on ihan siis ajokuntoinen, niin se voi myöskin vetää, toimia vetäjänä, lättäjunan vetäjänä. Mm. Joo, mutta vaan vaihtoehtoissa. Siis siinä oli joku ongelma, että se ei niinku sovi niinku lätän kanssa yhteisajoon mun käsittääkseni, mutta se oli niinku silloin ekassa 2021 junassa, niin se oli perässä, että sitä vedettiin. Okei. Okay. Mm. Joo, ja ominkoneenhan se kulkee niin, silleen. Niin, pystyy, mutta se, että se niin ei sovi vissiin lätän kanssa niinku yhteisajoon vaan jotenkin. Joo. Joo, mehän alun perin tilattiin sieltä se, kun sehän ei ollut siis... Sieltä puuttui jotkut, mikä sieltä oikein puuttui, oliko se virve tai joku, mikä sieltä puuttui, niin sitten se oli vaan lojunut siellä Porhan hallissa vaikka kuinka monta vuotta, mutta sitten me vaan tilattiin se, että voisiko sen hommata sen niin, että se olisi ajokuntoinen, ja sitten me saatiin sinne ekaan keisarijunaan sillä tavalla, että hommattiin se virve sitten sinne.
Siis eihän siihen mitään laitettu, että sehän oli vaan sitten... Eikö laitettu? Ei mikä siihen se laitettu, että, mutta se oli vaan tämä, että se on kuitenkin vahinauksessa. Niin sitten mutta jotenkin se, oliko se sitten kuitenkin silleen, että sitä ei ollut aiemmin, kun eihän sitä ollut käytetty missään aiemmin? Ei ollut käytetty, mutta se oli siis kaiketin meillä oli se niin kuin periaatteessa optio, että se olisi voinut olla jopa vetävänä vaununa. Jotenkin tälleen, mutta en tiedä sitten. En mä muista enää tarkkaan, mitä kaikkea siinä oli. No, mutta hyvä, kun kaivettiin se sieltä naftalista, koska muuten kukaan ei olisi oikeasti käyttänyt sitä ikinä, jos ei olisi pyydetty sitä. Niinpä, kun ei sitten kukaan tämmöinen joku normaali niin kuin tilaaja, mikä ei ole sinänsä rautatieporukkaa, niin ei ne tajua kysellä jotain TV-vaunua, että ne pitää sitten vaan sen peruslätän tietenkin. Niin, ja en mä tiedä, onko niillä käyttöäkään sellaiselle, kun... Se nyt on semmoinen, että se on nimenomaan bilevaunu, että siellä ei ole kauheasti niitä istumapaikkoja eikä aika mitään. Että mutta se littera, kun se on TTV, niin sieltähän saa hyvää tositelevisiota. Niin, tositv-vaunu, niin on. Se on ihan totta. Joo, ja siellä on jääkaappi sitten, niin se on hyvä. Joo, ja se tähystyshytti on kova, siellä voi röhnöttää sohvalla ja katsoa maisemia. Se on hyvä. Sitten TTV-vaunusta olisi hyvä tositelevisio. Ängetään sinne 30 rautatieharrustajaa 3 kuukaudeksi. Katsotaan, mitä tapahtuu. Aina yksi kerran viikkoa tippuu yksi pois. Niin. Ja 2 päivääkin riittää jo varmaan kaiken näköiseen sekoiluun, että se saadaan aikaiseksi. Ei ole muuten vastannut noin Kontinen vielä. Ja, no sille Liukkoselle pitäisi laittaa kans vielä. Mä oon laittanut. Ai niin, oli. Joo. Eilen laitoin itse asiassa, ei kun mulla kesti kanssa, että mä sain aikaiseksi, mutta mä laitoin eilen. Mutta joo, no mutta kyllä sieltä vastailee jossain kohti. Ne on siis ensinnäkin hyviä kuvaajia, mutta sitten niillä on ne dronet käytössä, niin sen takia ne on hyvä saada tuonne messiin. Se oli pirun hieno muuten, hei sen verran palaa vielä siihen keisarijunaan, siihen minkä laitoit sen videon, sen dronekuvaus. En tiedä kuka siinä on ollut dronekuskina, mutta se oli todella hienosti tehty. Niin se traileri, joo. Joo, niitä pidempiä pätkiä niistä videoista on tuossa. Niissä kun mulla on ne niin kuin keisarjunan ikään kuin reissuvideot YouTubessa, joo. Niin niistä on pidempiäkin klippejä sit, mutta tosta mä tein tommosen lyhyen niin kuin trailerin koosteen. Ne on siis Jani Järviluodon kuvaamia. Okei. Okay. Tai siis ne missä on lättä, niin ne on Jani Järviluodon kuvaamia. Ne missä on se Keiteleen tekarijuna, niin ne on Roope Prusilan kuvaamia videoita. Me tilattiin siis Roope Prusila sinne linjalle kuvaamaan sitä. Okei. Viime vuonna. Se kävi kuvaamassa Keuruulla ja Myllymäessä ja Petäjäveden myös. Joo, toi Liukkonen oli laittanutkin nyt, että hän ei pääse on kouluesteitä. Okei, no sitten pistetään paukut ton Vertti Kontisen ja sitten Janin varaan käytännössä. Joo. Hyvä. Mutta joo, se on kiva. Sitten Jani voi ottaa niitä videoita, kun niistä tuli ihan hyvin, ja sitten jos se Vertti ottaa niitä valokuvia stillejä sitten, koska sen Vertin noi stillit on kyllä ihan upeita, myöskin dronella otetut, ne on kyllä nättejä. Ai niin, se on se, joka ihan älyttömän hieno kuvia ottaa, mikä valmis. Niin ottaa joo, se ottaa siis Fenjareilin tuohon, niin kuin Fenjareil on postannut jopa niiden virallisilla sivuilla niitä sen kuvia, Facebookissa ja muualla. Kato vaan. Se on niin kuin Ferrin tämmöinen hovikuvaaja vähän niin kuin. Joo. Hei, mä sen verran palaan vielä tuohon, kun äsken mainitsit tuossa aluksi tuosta aikataulusuunnittelusta sinne keisarijunaan, niin eikö se ole operaattori, joka ne, tai siis totta kai se nyt on varmaan sama, kuka ne suunnittelee, mutta eikö se operaattori kuitenkin laita sen sitten se hakemuksen, niin kuin sen kapasiteettihakemuksen? Joo, tai siis sehän on mennyt oikeastaan silleen, että me ollaan tehty se pieni niin kuin runko, tai mä oon niin kuin ehdottanut kuvauspaikat, Miti on tehnyt semmoisen niin kuin rungon, sitten se runko on lähetetty Porhalle, ja ne on tehnyt sitten sen pohjalta sellaisen, mikä sopii niin kuin grafiikoihin muun liikenteen sekaan. No, ja nyt se on, onko meillä 3. vai 4. niin kuin luonnos raakille versio siitä, mikä nyt lähti hyväksyntään. Eli sitä muokattiin muutaman kerran. Lisättiin jotain kuvauspysähdyksiä ja pidennettiin jotain ruokataukoa ja tolleen. Joo, nyt saatiin 4. versio. Se oli tämä, kun tällä viikolla tuli nuo jakopäätökset tuosta säännöllisten osalta. Niin sitten tehtiin vielä viimeiset muutokset. Joo, ja se 4. lähti nyt sitten vetämään, että se on niinku se, tavallaan se niinku final version, se on lopullinen versio. Niin siitä tulee ihan hauska, siellä on tosiaan Kajaanissa on lounastauko, sitten
Talvivaarassa käydään, sitten Murtomäen asemalla on pysähdystä ja sitten käydään siellä Lahnaslammilla erikseen ja sitten on erilaisia siltoja, missä kuvataan. Esimerkiksi Jormaan kiviholvisilta, missä pysähdytään kanssa. Että kaiken näköisiä. Mistä idea ihan alun perin tuli tuohon keisarjumaan? Se tuli siitä vaan, kun mä 30-vuotissynttäreillä, niin silloin ihan junaa rupesin kaavailemaan jo vuonna 2019. Että mä täytin 2021 30, niin mä aloin silloin 2019 tätä lättää, sitten Hyrynsalmelle mentäisiin ja näin. Ja silloin se oli tietysti vähän varmaan ajateltu, että on tämmöinen kertaluontoinen, että eihän tämä ja tämä on hauska, mutta sitten kehkeytyykö sitten vaan perinne, jota ei nyt olla lopettamassa, koska nyt on päästy hyvään putkeen. Kyllä. Joo, eka vuosi oli silleen hienoa, kun se oli jotenkin ihan upea tunne. Meillä oli iso porukka siellä. Sitten se oli vielä syksyllä ja vettä satoi koko päivän. Se oli semmoista hauskaa. Sitten illalla, kun tuli pimeätä, niin me vaan bailattiin siellä vaunussa. Ja ajeltiin vaan ympäri Kainuuta, niin se oli aika hauska. Se oli niin kuin, siis siitähän tuli loppujen lopuksi semmoinen niin kuin rengasreitti, että mentiin Oulusta Ylivieskan ja Iisalmen kautta sitten tuonne takas Ouluun ja käytiin matkan varrella sitten siellä, missäs me käytiin. Laajakankaalla käytiin poikkeamassa. Niin, seistiin puoli tuntia illan pimeässä Kontiomäen kolmioraiteella ottamassa, että liikenteenohjaus saisi sinne jonkun värit laitettua tai luvan. Ja sitten sinne mentiin ihan pilkkopimeässä sinne Laajakankaan pistoraiteelle. Ja siellä oli sitten se, ei sinne edes päässyt kunnolla menemään, kun siellä oli jotain, oliko siellä vaunuja tai se puomi oli vissiin kanssa. Joo. Jotain tällaista, seistiin siellä ikuisuus joskus keskellä syyskuun iltaa. Jep. Ja sitten käytiin siellä Kajaanissa, siellä mikä sen tehtaan nimi on? Lamminiemessä. Joo, just se. Joo. Niin siitä se lähti ja sit se kävi vähän oikeastaan silleen, että kun se eka vuoden juna ei ollutkaan sinne Hyrylle, ja sitten kun oli vielä tiedossa, että toi M-saaren rata suljetaan, niin sitten päätettiin lähteä sinne M-saareen erikseen. Ja no sit kun se oli toinen jo juna ja mä olin kavereille kehonnut sitä ja kaikkea, niin totta kai luonnollinen jatkuva oli sit kolmas juna. Ja no sit se oli vähän erityyppinen, kun otettiin se Keiteille museo tosiaan sit operaattoriksi ja ajateltiin, että käydään siellä Vaskiluodossa, kun sekin on semmoinen rata, missä ei oikeastaan mitään liikennettä ollut enää moneen vuoteen. Niin käytiin sit siellä, se oli vähän erityyppinen reissu, kun se siinä se meni vähän semmoiseksi, niin kuin, että se oli tosi hauska tietenkin ja näin, mutta se meni vähän semmoiseksi istuskeluksi, varsinkin toisen päivänä. Et kun siinä toisen päivän ohjelmassa ei ollut sen Vaskiluodon jälkeen oikeastaan muuta kuin, että körteltiin vaan takaisin Jyväskylään. Niin, kaikki oli vähän jotenkin silleen väsähtänyt. Kaiken lisäksi. Niin. Mä oon Vaskiluodesta tullut joskus aikanaan Ruotsista esimerkiksi laivalla Uumeesta, tai se on suunnallisesti omasta kummasta, Vaasaan laivalla ja Vaskiluodosta sitten puuvaunu kautta teräsvaunu junalla Haapamäelle ja siitä Lätällä sitten Jyväskylän suuntaan Kuohulla oli silloin Landeni. Sitten oli just Kuohun seisokkeen pysähdykset lakkautettu siinä vuonna, niin sitten konduktööri kuitenkin suostui pysäyttää tai sanoi kuskille, että jättäkää noin Kuohulla veke, koska muuten me oltaisiin jouduttu kaupunkiin menemään ja sieltä bussilla sitten takaisin Kuohulla. Niin, okei. No just hyvä. Tolleen se palvelu vielä joskus on pelannut. Kyllä. Minä vuonna oli tämä? Tämä oli varmaan 84, siis sinä vuonna, kun Kuohun pysähdykset lopetettiin. Okei. Okay. Joo. Ihan pikku hetki, mä puristan mun muisti äärimmille, eli siis lunttaa Vorkista, milloin se on Haapamäki Jyväskylän rataosa tuolla, ja Kuohu on lakkautettu. Joo, 84, 3.6. on matkustajaliikenne lopetettu, 84, niin tää oli silloin varmaan kesän lopussa, 84. Joo, okei. Okay. Noni. Joo. Tästä vaan siihen aikaan oli paljon kaiketin näitä laivojakin tuossa vielä. Nyt on, nykyään ei ole se oikein muuta kuin se Uuma ja Vaasa. Onko se tällä hetkellä? Kai se tällä hetkellä on liikenteessä. On siellä uusi laiva. Sekin oli katkolla jossain kohti, että se meinasi loppua. Joo. Muutama vuosi sitten. Mutta ennen aikaa on ollut tuossa paljon niin kuin erilaisiakin reittejä. Että nyt ei ole hirveästi paljon. Senhän tappo silloin tietenkin sen reitin, se, kun tax-free myynti loppui niin kuin EUn sisällä. Sitten on näitä erityisverokohtelualueita tai mikä ikinä onkaan, mutta esimerkiksi Ahvenanmaa, niin sen takia ne pitää koukkaa Ahvenanmaan kautta. Niin. Ja sehän ei ole siis verovapaata myyntiä, esimerkiksi Helsinki-Tallinnan reitti. Niissä on varmaan Viron verot sitten, niin se en ole ihan varma, mutta Helsinki-Tukholma
verovapaa. Mutta kun siitä ei Uumeesta ajaa niin kuin Vaasaan laiva, niin se on vähän pikkusen pidentää reissua, jos pitää Mariehamnan kautta poikkea. Niin, joo. Niin kuin me mentiin silloin Tallinnaan mitinkaan Mariehamnan kautta Turusta. Niin, tai Longnessin, tai eikö se ollut? Niin, se oli se 2020 koronakesänä oli toi, tota niin, oli tää näitä Turku-Tallinna-risteilyitä muutaman kerran, joo. Niin se oli ihan hauska kokemus kanssa. Se oli kiva, kun siinä sai olla laivassa niin paljon pidempään kuin mitä normisti, niin, ja ei tarvinnut herätä niin aikaisin, niin se oli kiva. Joo. Mut joo. Niin, niin, tota, niin tosiaan ihan hauska perinne näistä junista tulee. Nämä on aina sellaisia kohteita, mihin, tota, mihin oikeastaan kukaan muu ei halua mennä tai ei ole mitään niin kuin, tarvetta mennä. Niin. Sellaisia rautatieharrastajan näkökulmasta kiinnostavia kohteita, missä ei museojunat käy kovin usein. Niin kuin nyt toi Vartius. Paljon tuossa tulee niin kuin kilsoja, eli jos se on niin kuin torstai, oliko se silleen, että torstai-aamuna on se lähtö Oulusta? Joo. Ja sitten perjantaina paluu. Joo, siinä joo. Tulee noin 730 kilometriä, että ihan kohtalaisen okay. Paljon. Vaikka käydään vaan vähän Kainuussa pyörähtämässä, niin samankuolta se niin, Oulusta Helsinkiin. Okay. Ja vähän enemmänkin. Joo. Niin, yllättävän paljon tulee. Mm, mutta noin teollisuusraitetkin lisää sitä, sit kun, heti kun käydään siellä Talvivaarassa ja sitten käydään Lahnaslammeen, niin niistä tulee lisää. Sitten muutenkin, kun me mennään edestakaisin niitä välejä. Et se Talvivaara-Kontiomäkikin mennään niin edestakaisin ja samoin Vuokatti ja samoin Vartius. Tai oikeastaan kaikki radat mennään edestakaisin. Talvivaaran ja Lahnaslammin väli on Linnuntietä noin 15 kilsaa ja sitten rataa pitkin joku 85 muistaakseni. Joo, rataa pitkin kun menee puoli päivää kun siirtyy sen. Jep. Siitä on 30 vuotta vähän reilu. 93 elokuussa loppu sieltä niin kuin Nurmes-Kontiomäki väliltä henkilöjunaliikenne. Joo, niin se yöjuna oli se viimeinen, mikä kulki. Joo. Eli se oli niin kuin Helsinki-Oulu yöjuna, mikä kiersi sitten niin kuin Karilan rataa sieltä. Joo. Ja sitten kun se lakkasi, niin sitten siinä tehtiin silleen, että tota, niin, Joensuun makuvaunut sitten vaihdettiin, meni niin kuin Helsinki-Kouvola-Pieksämäki ja sitten ne vaihdettiin siitä Turku-Joensuun junaan. Okei. Okay. Eli no. Joensuuhun pääsi kyllä yöjunallakin sitten sen. Sen kyseisen se 9 ja 10 parin lakkauttamisen jälkeen, mutta se vaan piti sitten Pieksämäen kautta koukkiin. Joo. Siinä on muuten sen verran vähän poukkoileja aihe, mutta tuohon junalippujen hinnoitteluun, niin Helsinki-Turku-liputhan voi ostaa, tai Kupittaalle, jos haluaa mennä suoraan Helsingistä, niin ne on Helsinki-Kupittaa. Ja sitten Helsinki-Turku välillä on pitkän aikaa ollut myynnissä sille, että se on Toijalan kautta se lippu. Niin. Ystävämme Monopoli ratkaisee siitä, että jos se on pidempi matka, vaikka se on niin kohde, lähtöasema ja määräasema on sama, mutta jos se koukkaa vähänkin, niin sitten tulee ihan hirveä hintana siitä lipusta. Niin. Se on tälleen rautatieharrastaja, kun ostaa lipun, niin sehän ostaa sen matkustamisen takia, joten se saakin kyllä. Maksaa siitä sitten ekstraa. Sitten useasti on muuten silleen, että vaihdolliset junayhteydet ovat kalliimpia kuin suorat. Siis vaikka olisi Helsinki-Jyväskylä ja pitäisi Tampereella vaihtaa junaa, niin sitten se vaihdollinen, siis se vaiva, missä on enemmän vaivaa, niin siitä pitää vielä maksaakin enemmän. Sitten. Niin on. Jep. Mitäs muuta meillä on listalla? Mitäs täältä nyt löytyy? No mä en tiedä, luitteko te tuosta, tämä on taas tämmöinen melkoinen suunnitelma, mutta rannikkomaakunnat on lähtenyt suunnittelemaan, että olisi niinku Uudenkaupungin ja Oulun yhdistävä rata, mikä kulkisi rannikkoa pitkin. Että se menisi niinku Uusikaupunki, Pori, Vaasa, Kokkola, Oulu, Tornio reittiin. Että se on aika huikea suunnitelma, mutta että sinänsä vähän ehkä epärealistinen, koska ei siellä kuitenkaan mitään ihan kauhean isoja paikkakuntia ole rannikolla, mitkä ei sit olisi niin kuin jo julkisen liikenteen niin kuin piirissä. Et vähän ehkä epärealistinen mun mielestä. Niin siinä on sitten toi vähän, että just, että niin kuin
pitemmällä matkalla, niin se ei sitten kauheasti enää edes korostu Tampereen kautta meneminenkään. Tuossahan on just, että jos nyt miettii just jotain Poria, niin sehän on typerää sinänsä mennä Turusta Tampereen kautta sinne junalla, mutta niin kuin se on taas niin aika lyhyt matka sitten tietenkin. Niin, siis Turun ja Porin ja Kokkolan välillähän junayhteys voisi ollakin aika niin kuin hyvä ja nopea, mutta sitten kun bussit kuitenkin kulkee sieltä ja ihmiset kuitenkin kulkee autolla, niin, niin en tiedä, onko siitä oikeasti sit miten niin paljon hyötyä. Ja sitten ne muut paikkakunnat siitä, kun mennään sit Vaasasta pohjoiseen päin, niin nehän on jo aika hyvin rautatien piirissä, Kokkolat ja muut, Pietarsaaret ja muut, niin vaikka joku Raahekin on sinänsä, että Raahessa nyt ei ole henkilöliikennettä, mutta ei sieltä nyt mikään ihan mahdoton matka ole lähimmälle henkilöliikenneasemalle sitten kuitenkaan. Mä nostaisin tästä yhden pointin tästä kyseisestä selvityksestä esiin. Eli tämmöinen niin kuin ihan älytön, tai siis eihän selvityksessä mitään sen, kun tehdään pois, mutta ihan älytön hanke. Niin. Nyt jos mietitään, niin kuin, että kuinka paljon tällä viikolla oli just itse asiassa JKV-keskusteluiden osalta tuossa, kun Mäkelä Jari oli kirjoittanut tuonne rautatieharrastus Facebook-ryhmään JKV-rakennuksesta niin kuin 90-luvulla, kun sitä alettiin rakentaa. Niin. Että minkälainen projekti oli niin kuin saada sitten maan kattava JKV. Niin Suomessa on, niin kuin mä taisin kirjoittaakin jonnekin kommentin, että Suomessa niin kuin kaikki, mikä liittyy rautateihin, niin tehdään ihan älytön määrä selvityksiä, mutta hyvin harvoin ne johtaa minkäänlaiseen toteutukseen. JKV oli sitten yksi esimerkki. Tehtiin tosi pitkään selvityksiä, selvityksiä. Ja sitten sekä Jokela että Jyväskylä harmilliset onnettomuudet, jossa sitten 14 henkeä kuoli. Ja sitten siihen tuli vauhtia siihen hommaan. Joo. Eli ollaan niinku tämmöisiä selvityksiä tehdään, mutta sitten jos pitäisi niinku saada yksi seisake auki, vaikka suunnan tai jonnekin, en minä tiedä, mikä ruutana siinä ja Kangasalaa, ei sitten sit selvitetään, että miksi sitä ei voi tehdä. Niin. Joo, tästä on hyviä esimerkkejä, että et jos joku asia halutaan oikeasti toteuttaa ja saada käyntiin ja saada läpi, niin sitten jos siihen on oikeat tekijät, niin se lähdetään niin kuin vaikka läpi harmaan kiven ja saadaan se. Esimerkkinä on nyt tämä, niin kuin, tämä Suomen lähijunat, tämä uusi yhtiö, mikä on nyt hommannut kalustoa ja muuta. Niin onhan siinä isot riskit ja onhan niillä, niin kuin, mitä me puhuttiinkin tuossa, että onhan siinä kaiken näköisiä ongelmia, mutta ne on ainakin lähtenyt niin kuin tuumasta toimeen ja alkanut selvästi niin kuin edistää sitä asiaa silleen aika nopeallakin aikataululla. Että kun noita selvityksiä jostain esimerkiksi Porin ja Rauman henkilöliikenteessä, niin niitä on tehty vuosikymmeniä niitä selvityksiä ja muita. Ja ei ne oikeastaan ikinä johtanut puusta pitkään, mutta nyt kun joku yhtiö on niin kuin selvästi dedikoitunut siihen, että lähdetään tekemään, niin sitten asioita tapahtuu paljon nopeammin. Että se on vähän aina tavallaan ehkä osittain kiinni siitä, että kuka sitä hommaa ajaa ja millaiset resurssoinnit on ja onko rahoittajia ja näin poispäin. Mutta joo, tuossa tuli toi Uudenkaupungin radan sähköistys oli silloin aikanaan semmoinen, sehän vaan putkahti oikeastaan yksi kaupaa. Niin, se riippuu myös, jos on joku poliittinen päättäjä, joka pystyy ajamaan sen asian läpi, niin se vaan tapahtuu yksi, kaksi tulevan tietoa, että nyt se tulee. Joo, ja sitten esimerkiksi nämä, että kun Tampereen seudullakin alkoi tämä lähijunaliikenne, niin se Tesoman seisake esimerkiksi, niin sehän saatiin ihan niin kuin hetkessä rakennettua. Että se oli just saatu niinku tietotyyliin, että joo, että Sonna suunnitellaan tuommoista seisaketta, niin sitten se oli jo rakennettu. Ja se ei sekään mikään ihan halpa prosessi ole ollut sitten kuitenkaan varmaan. Ja on noita muitakin seisakkeita, mitä on rakennettu tarvittaessa. Joo, jos vertaa niinku tätä, jos SOK tai Kesko haluaa rakennuttaa City Marketin tai Prisma jonnekin, niin siinä ei paljon selvitellä, kun se rakennetaan. Mutta sitten kun tarvii tässä rautatiemaailmassa rakentaa 200 000 euro laituri jonnekin, mitä sen verran siis maksaa, niin sitten tarvitaan selvittää, mutta sitten voidaan selvittää taas ehkä sitä selvitystä vähän ja tarkistella sitä edellistä selvitystä ja näin. Oliko siitä juttua viimeisessä podcastissa, kun mä sieltä Väylävirastosta pyysin Imatran väliaikaisen laiturin, tein tietopyynnön Väylävirastolle, ja kun Imatralla oli onko se Mansikkalan silta vai mikä siinä oli, niin sen työt. Joo. Ja pyysin Väylältä sitten, että mitä se maksoi se 300 metriä pitkä väliaikainen puulaituri. Ja verrokkina kysyin, paljon maksoi Skogbyn seisakkeen rakentaminen. Niin se Imatran väliaikainen täyspitkä laituri maksoi 150 000 euroa. Ja Skogby, Metsäkylä, niin se setti oli sitten 4 miljoonaa euroa.
Niin. Eli se laituri, siis seisake voidaan tehdä tolleen niin kuin tyyppiin Nikkilä tai Oriveden keskusta tai Imatra, 150 tonnia tai 200 000 euroa. Tai sitten jos haluaa, voidaan pistää 4 miljoonaa fyrkkaa. Niin. Eli se riippuu taas selvittäjästä, että jos selvittäjä niin kuin haluaa vähän hinnakkaampaa tarjota, niin sitten on niitä 4 miljoonan paketteja, ja sitten jos halutaan semmoista tolkuhintaista, niin sitten on niin kuin 200 000. Niin, ja sitten kun ne tarpeet on kuitenkin ihan samanlaiset, että ei jossain Google-pyssä ole yhtään sen enempää niin kuin asiakkaita, mitkä tarvitsisi jotain hienoa, modernia, järkyttävää 1 000 000 laituria kuin Imatrallakaan, että oikeastaan päinvastoin. No joo. Että Imatrallahan on oikeasti sitten, jos mietitään noit invalideja sun muuta, niin kyllä niitä varmaan enemmän on Imatralla kuin jossain Skogbyssä. Kyllä. Että siinäkin mielessä se niinku, se on vähän omituista, että miten noin menee. Että, ja sitten toisaalta sit sekin juttu, että kun on suunniteltu näitä ihan kokonaan uusia seisakkeita, niin niissäkin niinku, ne on ihan järkyttävissä lukemissa ne systeemit, vaikka monella paikkakunnalla on olemassa jopa valmiit laiturit, mitä ei tarvitsisi kauheasti. Esimerkiksi Raisiossakin on laiturit, ne pitäisi vaan käytännössä putsata ja päällystää ehkä uudestaan, ja se olisi niin kuin sit siinä sillä selvä. Mutta sitten niillä on kuitenkin saatu järkyttävät kustannuslaskelmat aina repästyä jostain. Joo, katsotaan, jos mä löydän tuosta, mä voisin vilauttaa nämä kaksi asemaa, sekä Skogby että sitten tuon Imatran ihan pikkuhetki, niin mä vähän kaivelen täällä näin. Joo. Mä kävin nimittäin viime kesänä siellä Skogbyssä, kun käytiin Hangossa, niin se oli semmoinen tosiaan 300 metriä pitkä seisake siellä, mistä mä löytäisin. Tossa, joo, se on, joo. Tässä on joku fotograafi, katsotaan toi, hetkinen. Noin. Tässä onkin aika hyvä kuva pari, ihan pikku hetki. Joo. Joo, mä voisin jakaa ton näytön tästä, jos se sopii niin tähän asiaan liittyen. Hetkinen, mulla on vain kokouksen järjestäjät ja esittäjät voi ottaa jakaa. Mut sun pitäisi olla ootas. Mullakin on harmaana toi nappi. No ootas, mä katson. No hei, mä voin laittaa nämä linkit tuohon chattiin, niin sä voit siitä itse. Joo, miksei. Joo, tehdään sille. Eli tuossa on toi Imatra. Sitten tuossa on vanha Skogby. Ja sitten tässä on viimeisenä toi. No niin, siinäpä ne on. Yes. Joo, eli tässä on nyt tämä Imatra. Joo, se hintalappu oli 150 000. Joo, ja eikä toikaan mitenkään missään nimessä mikään huono ole. Ei. Se on korkea laite. Ihan toimivalta ja leveältä ja tyylikkäältähän toi näyttää. Joo, ja se on siis niin kuin näytti, niin kuin vaunun askelman korkea. Se on 55 senttiä korkea laituri. Joo, kyllä. Sitten tässä oli toi. Tämä on se Skogby vanha. Tämä on se Skogby vanha, joo. Tämä värikuva tai tämä päiväkuva, niin se on se vanha. Eli tuommoinen, toi on niin kuin luokkaa Oriveden keskusta. Tuolle, että siihen mahtuu pari kiskopussia, 3. Niin, ja mitä nyt siellä nyt, ei siellä nyt kauhean pitkiä junia ikinä liikukaan tietysti. Joo. Joo. Ja sit se, tämä on 20. Joo, se on sitten se on nyt se uusi. Eli niin kuin näette, niin se on tuonne horisonttiin, tuonne Karjalle asti melkein. Nelinkertaisesti pituutta. No varmaan, en tiedä kuinka paljon, mutta ihan tolkuton se on. Joo. Sitten tuossa on vieressä liityntäpysäköinti, parkkipaikka siis keskellä mettää ja ihan älyttömän alikulkusysteemit ja kaikki mahdolliset. Hyvä, ettei sinne ole hissiä rakennettu.
Mutta tolleen sitä rahaa saa palaa, jos halutaan. Ja sitten noin kunnat ihmettelee, kun ei oikein miksi tämä maksaa niin paljon. Mutta siinä on ne vastaukset. Niin, että sehän on, että kun on jäätävän kokoinen virasto kyseessä, niin sitten ei niin paljon katsella yksittäisten tonnien perään vissiinkään. Että muuten ne olisivat ehkä vähän kohtuullisemmat nuo kustannukset. Sitten tosiaan se Prisma voi käydä nykäisen sinne takapihalle vähän isomman kiinteistön, tai City Market tekee tai keskus siis tekee sinne, eikä siinä ole mitään ongelmaa saada kaavaa sinne. Näin se ei siis suoraan liity tuohon rakennuskustannuksiin, vaan siihen, että toiset asiat vaan onnistuu nopeammin ja toisiin pitää selvittää. Niin, kyllä, kyllä. Joo. Sitten muuten mä ajattelin tämmöistä ihan kysyä Viisamilta, eli Nymanilta, että selitäpä silleen niin kuin, miten lapselle selitettäisiin, että mikä on ETCS-järjestelmä, koska mua itse on tämä aina jäänyt vähän mietityttä, että mitä se tarkkaan tarkoittaa. No se on, siis en mä muista, mistä se lyhenne tulee. Se on European Train Control System. No niin, siinähän se, no niin. Ja siis se on yleensä eurooppalainen kulunvalvontajärjestelmä. JKV on tietysti lyhenne sanoa sitä junakulunvalvonta. Mutta tämä on siis Suomessa se, mitä, se vähän, mitä mä turvalaitteesta tiedän, tai JKVstä, ETCSstä, niin on se, että tämähän tulee olemaan silleen, että ei, Suomessa ei ole niin kuin näkyviä opastimia sitten ollenkaan, kun tämä tullaan rakentamaan. Mm. Eli se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi museojunaliikenne ei, jos ei ole ETCS-vehkeitä, niin ei voi ajaa missään ETCS-radalla. Siinä on semmoinen juttu, että kun ne, on niin kuin, ne suojavälit on sitten, kun ei ole näkyviä opastimia, niin ne on tietysti dynaamisia sitten, ne suojavälit, eli jos se on vaikka, sanotaan, että se on vaikka 1,5 kilometriä se suojaväli kahden liikkuvan yksikön välillä, niin sehän liikkuu sitten se suojaväli, se on, miten mun kädet on, näin, se on 1,5 kilometriä, mun pää ei ole siis 1,5 kilometriä leveä, vaikka se onkin iso, mutta se liikkuu siis niin kuin näin, se suojaväli. Ja nythän ne fyysiset tai näkyvät opastimet on niin kuin tossa ja tossa. Niin, ja se juna liikkuu siinä välissä. Niin, kyllä. Ja nyt jos siellä ei ole näkyviä opastimia, niin se on aika hankala sitten niin kuin ajaa yhtään millään laitteella, missä ei ole ETCS. Sen verran otan tässä nyt disclaimerin, että tästä saa nyt joku turvalaiteheppu niin kuin kertoo enemmän. Mutta mun ymmärtääkseni se on nimenomaan näin. Että ne on Onko toi siis tulossa Suomeen nyt jollain aikataululla vai mitä mä luin jotain uutisia tuosta järjestelmästä, että miten se sitten etenee? Olikohan se, että 40-luvulla, parikymmentä vuotta, niin se olisi niinku maan kattava. Okei. Ja se on varmaan sitten jonkin aikaa niinku päällekkäin tämän normi JKVn kanssa vai että miten ne menee? Niin, tai ei se ole normi JKV, siis se on vanha JKV, on JKV ja ETCS niin, on ETCS. Niin toki on, ne täytyy olla sitten silleen, että uudet veturit, esimerkiksi SR3 ja DR19, niin niissähän on ETCS-laitteet ja sitten niissä on STM-moduuli, joka tulkkaa sitten, sitten JKV, niin kuin poliisista tulevat sanomat sitten sille ETCS-vehkeelle. Eli ne on niin kuin ETCS-yhteen sopivia, tai ne ovat ETCS-vetureita. Joo, niinpä. Onko muualla Euroopassa niin kuin miten käytössä? Onko se niin kuin, että kaikkialla ollaan vasta tekemässä sitä, mä en tiedä. Ruotsissa mun mielestä aika paljon jo käytössä, mutta no niin se on meillä toi toinen numero, joka näistä turvalaitehommista tietää. Niin mä en ole siinä spesialisti, mutta mun mielestä olisiko Haaparannan baanan tehty ETCS-radaksi? En ole ihan varma. Joo, okei. Okay. Toi se nyt kuitenkin tulee olemaan. Ja toihan siis JKV:hän perustuu Ruotsin ATC:hen, niin sehän on ikivanha systeemi 80-luvulta ainakin. Varmaan. Mä muistan ATC-lätkiä Ruotsista varmaan 80-luvulta. Okay. Se on aataminen aikana. Onhan se, totta kaihan se on älyttömän hyvä, että semmoinen on olemassa parempi kuin ei mitään, mutta ETCS on niin kuin uuden sukupolven. Mutta siis vastaus sun kysymykseen tarkemmin en osaa sanoa tuosta, niin kun tässä lukee, että raportin perusteella voidaan arvioida sähköradan tehonsyötön ongelmat ja paikantaa ne, kun ETCS-järjestelmä on otettu käyttöön. Niin mä en tiedä, mitä toi tarkoittaa. Mä just itsekin mietin, että mikä toi prokkis on, mutta aika näyttää, miten noi sit menee. Onko Suomessa muuten edelleen, onko jotain ratoja, missä ei ole JKV:tä ollenkaan? Onko niitä vielä jäljellä?
No on, ensimmäisen Äänekoski Saarijärvin, eikö Äänekoski Haapajärvin tuli se ensimmäisen mieleen. Joo. Mites onko se Pesiökylän rata? No se nyt kun tehtiin uusiksi, niin sitten se tulee, tota niin, tai on vissiin kaiketi jo. No niin. Tai en mä tiedä, mutta siis se oli vielä niin kuin ennen ainakin sellainen, missä ei ollut. Sitten mä en tiedä, Iloman, siis sehän perusparannettiin kanssa se suunta siellä, niin kai sinne, en tiedä. Kyllähän kaikki pääradot ja kaikki, missä liikennettä, niin on ollut pitkään jo. Joo. Joo, joku Viinijärven kolmio, tai Viinijärven kolmiossa voi olla joku sivu, mikä ei välttämättä ole. Sitäkään ei ole meinaa ihan lähivuosin perusparannettu. Joo, siinä on tietysti se, että jos ei ole IKV, niin sitä se S on 80, että se rajoittaa vähän riemua. Niin kuin. No joo. Mutta siellä on toki muutenkin, koska siellähän liikkuu vaan tota raskaita tavarajunia ja sitten lyhyitä paikallistaajamajunia sitten. Että. Mutta en tosiaankaan tiedä, että olisiko siellä. Itse asiassa se voi olla, että Viinijärvi, Siilijärvi saattaa olla, että se on semmoinen, missä ei ole JKV välttämättä, kun sehän liikennehän on muutenkin ihan olemattoman vähäistä siellä. Joo, en tiedä. Mutta voisi kuvitella, että on. Mutta siis varmuudella niin... mutta vähin käy. Joo, niin sinne Saarijärvi, Haapajärvi tai Äänekoski, Haapajärvi sillä välillä nyt ei ainakaan. Joo, no ne. Se on muutenkin yksi ehkä legendaarisimmista radoista vielä, mitä on. Että siellä ei ole vielä nykypäivän dehivatisoinnit iskenyt sinne kovin paljon. Joo, mutta tosiaan toi hyvä, jos ei se nyt ole vielä ihan parin vuoden sisällä tulossa, että päästään vielä ainakin keisarijunalla ajamaan ihan rauhassa. niin, se on tärkeää. Muuten pitää ostaa porhalle tai porhan pitää ostaa toi laite ja se ei varmaan ole mikään halpa. Jep. Yhden kerran tullut mentyä se rataosa läpi, siis Jyväskylästä Haapajärvelle, ja se oli DM9, eli MRY vuoden 1995 syysreissu mentyä, ja sitten Raaheja. No se on kyllä ollut melkoista sitten. Kyllä. Porkkanalla siellä jossain. Kyllä. Ai että. Joo, porkkanat on nyt vähän heikossa hapessa tällä hetkellä. Onko sä muuten, Mikko, mennyt sillä DM10? En. Se jäi jotenkin väliin. Sehän 94 silloin tuli valmistui. Joo. Ja se oli no niin harmi, että onkohan mä nähnyt sitten, taisin mä joskus Savonlinnassa sen nähdä sen niin kuin ulkopuolella, mutta en tosiaan metriikään mä ollut kyydissä. Joo, tuli tosta vaan mieleen, kun sanoit, että DM9. Joo, sehän ei tainnut liikenteessä olla kauhean monta. Oli se 94-97 taisi olla. Niin, kolmisen vuotta jo. Sen verran, siinäkin oli yksi taas selvitys. Kun lätät loppui silloin toukokuun lopussa 88 liikenne, niin sitten lähdettiin ajaa Deverillä ja parilla kolmella vaunulla noita taajamajunia, ne oli henkilöjunia silloin. Ja sitten selvitettiin, että jos vaikka EIT-vaunusta voisi tehdä moottorivaunuja, sitten Pieksämäen konepa, ja siitähän nyt on semmoisia tarinoita, että se olisi tehty vähän salassa se DM10, en tiedä mikä on totuus. Ja sitten tilattiin DM11, ja ne nyt osoittautui sitten, niissä nyt ei oikeastaan ollut mitään semmoista, mikä olisi ollut niin kuin tilaajan, eli VR:n puolesta mennyt nappiin siinä toimituksessa, ja sittenhän ne palautettiin sitten, meniköhän ne suoraan Kuubaan vai menikö ne valmistajalle ensiksi, en tiedä miten ne oli, ja sitten DM12 aloitti liikenteen 2005, eli 18 vuotta meni, kun selvitettiin vähän, ja ei kun mitä sitten tulee, 17 vuotta, vuodesta 88 vuoteen 2005, niin, ja nyt niitä on siis 16 tuli silloin maahan, ja niitä on 14 nyt ehjinä, tai siis sanotaan, että liikennekelpoisena, ja ehinä niitä on ajossa voi olla 2 tai 3 tai 5 yksikköä päivässä. Niin pitäisi varmaan selvittää, että mikä niitä vaivaa nyt DM12. Niitä vaivaa kyllä aika paljon varmaan tämmöinen LVM ja VR välinen 9-vuotinen ostoliikennesopimus. Että jos se olisi vähän eri lailla tehty, niin mä veikkaan, että niitä on vähän parempi. Mutta kyllä niitä moottoriviatkin vissiin vaivaa ja kaiken näköiset. Ei nekään mitään ihan uusia kamppeita nykyään kuitenkaan. Joo, no, mutta vertailun vuoksi meillä on 60 vuotta vanha DV12-vetureet ajos joka päivä, mitkä toimii ihan no joo. 19 vuotta vanha DM12 ei toimi. Niin. No, mutta ne onkin suomalaista laatutuotantoa. En mä tiedä, onko se ero. Ehkä se on se ero. Niin, no en tiedä. Ja sitten siinä on kyllä varmaan vaikuttaa aika moni sopimus. Joo. Monet tekijät vaikuttaa niin. Jep. Nyt muuten se yksi keisarijunan
osuus muuttuu taas historialliseksi, kun Ylivieska-Iisalmi-radan sähköistys on nyt valmistunut. Niin päästiin sielläkin matkustaa vielä ennen sitä. Joo, silloin nyt ei ollut, kun tolpan anturoita oli jonkun verran laitettu. Joo. Ei ollut vissiin tolppia edes vielä sillä. Joo, jotain koeajoa ne alkaa nyt tehdä siellä helmikuun lopulla. Ja liikenne alkaa varmaan tuossa keväällä sitten jossain kohti. En tiedä, missä vaiheessa siellä ajetaan sitten sähköisiä henkilöjunia ja millä kalustolla, mutta ei ainakaan nyt ihan alkuun vielä. Tässä oli jännä tämmöinen sähköistysrypäs tuli nyt, kun tuli Hanko Karjaa ja sitten valmistuu sitten toi Karjaa Hyvinkää, tai onhan se varmaan aika lailla valmis jo, mutta sitten liikenne alkaa tänä vuonna sitten jossain kohtaa. Ja sitten samoin tuo Iisalmi-Ylivieska. Niin siinä on, olisiko Iisalmi-Ylivieska joku 150 kilometriä ehkä, ja toi jotain saman verran suurin piirtein Hyvinkäältä Hankoon, 99, no 149 kilsaa. Niin siinä on niin 300 kilsaa tulee nytte. Niin uutta sähkörataa, sanotaan vuoden sisään. Ja viimeis, kun oli tämmöinen iso rypäs, niin silloinhan tuli toi Oulu-Rovaniemi 2004 taisi tulla, ja sitten parin vuoden päästä siitä sitten Kontiomäki-Iisalmi ja Vartius ja näin poista. Joo. Niin. Ja 90-luvun puolivälissä oli myös semmoinen iso, silloin tuli niinku Rantaradan Kirkkonummi-Turku, ja sitten tuli Tampere-Jyväskylä, ja sit vuotta myöhemmin Jyväskylä-Pieksämäki. Ja sitten vuosituhannen vaihteessa oli Toijala Turku ja sitten siinä 90-luvun lopussa oli sitten Tampere, Pori ja Rauma. Eli 70-80-luvulla tehtiin Etelä-Suomen sähköistystä ja sitten Oulu ja Joensuuta. Sitten tuli taas hiljasta. Sitten tuli noin, mitä mä äsken listasin. Ja sitten toi Pohjois-Suomen sähköistys. Ja nyt nämä tavallaan nämä etusradat, eli Hyvinkää, Karja ja Iisalmi, Ylivieska. Joo. Ja on tuossa välissä jotain lyhyempi ollut, niin kuin Pietarsaari ja Uusikaupunkihan taisi tulla kanssa aika lähekkäin sinne. Kyllä. Joo. Että ei ole niitäkään ihan kauhean monta enää, mitkä olisi ilman sähköä. Kyllä ne vähinkään. Ei, semmoinen muuten, hei, tuosta tuli puheeksi, että jostain luin tällä viikolla semmoisen jutun, missähän se tuli vastaan, en muista, että nyt kun tuo sähköistys laajenee noin kuin laajenee, ja kolariinkin varmaan jossain kohtaa tulee lanka, niin VR eikä myöskään liikenteen tila ja LVM ole puhunut yhtään mitään siitä, että miten DM12 meinataan joskus korvata. Eli siinähän voi hyvin olla semmoinen, että niiden tulee, niin kuin, nythän niitä on siis valtaosahan tai tosi merkittävä osa DM12 on ajettu pitkä aikaa kumipyörillä. Eli se liikenne säilyy samana, että ne kiskobussit vaan joutaa sitten pois siitä liikenteestä. Eli ne bussikorvaukset tai miten se tullaan toteuttamaan sitten se liikenne, mutta ei nyt ainakaan ole kukaan puhunut mitään, että tulisi minkäänlaisia uusia DM12 korvaavia laitteita mihinkään. No ei, mutta toki VR on ollut paljon muita hankintoja tässä, ehkä se ei ole vaan tähän saumaan sitten mahtunut. Mutta no ne on muistaakseni 30 vuotta puhunut siitä, että niillä on tämmöisiä tulevia kalustoinvestointeja. Niin. Jep, mutta kyllä kai siihen jotain sitten kehitetään kuitenkin tilalle, että se voi olla ihan oikein, että se on bussi, että dieselvetoisia henkilöjunia ei enää jatkossa ole, koska eihän silloin muuta kuin se kolariliikenne enää. Niin. Aivan. Mites nuo SM4-set muuten? Miten vanhoja ne on? Niin onko niitä niin kuin mahdollisesti jossain vaiheessa, voisiko niitä siirtyä tuollaiselle syrjäiselle? Se voi olla muuten, että ne siirtyy sitten jonnekin. Ne on niin kuin 99 alkanut tulla muistaakseni. Eka tai jotain sellaista. Ne on niinku 25 vuotta vähän rapiat iältä. Mistä muuten oli tehty? Eikö ne ole Espanja? Niin taisi itse asiassa ollakin. Mä tulin ihan vain, olin täysin niinku oikosulku, en muistunut yhtään. Joo. Joo, mutta niin varmaan olikin. Joo, en muista sen tehtaan nimeä, mutta siis se liittyy jotenkin siinä on samanlainen ohjaamo, muistaakseni kuin SM3:ssa. Okei. Okay. Se on, missä se on? Tämä on niin monimutkainen, siis se on nykyään Alstomia se firma, mutta mä en edes yritä lausua, mikä tämän lafkan nimi on ollut, joku espanjalainen sen tapauksessa. Joo. Jep. Jees, mutta ei mitään, pitäisikö meidän alkaa lopetella. Tuossa on tunti tullut taas täyteen niin kuin ihan huijauksessa. Tässä olisi ollut mua polttelevaa, tosi polttelevaa, mutta katsotaan tämä toisella kertaa, mutta tämä
Ja ihan hyvä, että katsotaan toisella kertaa, nimittäin tämä VR:n tilinpäätös homma. Mä en ole siihen ehtinyt hirveästi vielä perehtyä, mutta se on kyllä ihan kiinnostava. No jos mä siitä, tästä käytän puheenvuoron. Käytä vaan, joo. Tässä mä en nyt voi jakaa tätä näyttöä, mutta mä voin laittaa taas linkin, niin Visa voi vaikka sen jakaa tuosta. Joo. Tuossa on toi tilinpäätöstiedote. No niin. Siinä on se inkku nyt, se ingressi. Siinä lukee, VR:n kannattavuus parani merkittävästi kotimaan kaukoliikenteessä matkamäärien noustessa ennätyskorkealle. Joo. Ja sitten on tavaraliikenteestä tuommoinen, niin VR:n eli se on nyt, niin kuin se tulee nyt, se VR:n fyrkka tulee aiemminhan, se tuli tietysti Venäjän liikenteestä, ja nyt kun sitä ei, siis Venäjän rahtiliikenteestä, ja nyt kun sitä ei enää ole, niin se tulee tuosta kaukoliikenteestä. Joo. Tämä ensimmäinen lause, mikä tässä ingressissä lukee, niin eli siellä menee niin kuin hyvin siellä VR-kaukoliikenteellä, mutta se ei tarkoita meille asiakkaille yhtään uutta junavuoroa, eikä se tarkoita halvempia junalippua. Tämä on nyt tätä sitten ensi vuosikymmenen puolelle asti. Eli tämä on nyt sillä lailla, että se oikein niin kuin, sitä monopolia nyt tulee vähän toistettua, mutta kun se nyt liittyy tähän erittäin olennaisesti, sinulla muuten roikkuu siitä, no nyt tähän ei se. Se, että tässä on niin kuin he on itse käyttänyt tämä kyseinen yhtiö, jonka logo tuossa vasemmalla ylhäällä näkyy, itsestään nykyisestä tilanteestaan termiä VR:n kissanpäivät. Että ei ole oikein niin kuin kilpailua, ja he on ainoana tietysti markkinoilla pitkiä soppareita LVM:n kanssa tehty ja näin poispäin. Niin. Niin tämä on nyt semmoinen tilanne, että se on 30-31 vuoteen asti ehkä kestää ainakin tämä, että on tuommoisia 5-6 vaunun junia ja ihan tupaten täysin junat ja sitten satkun lippu. Niin kuin, junamatka on vähän niin kuin alkaen siltä kyseiseltä elämykseltä, niin se on satku per pää. Eli kahdelta hengeltä aikuiselta, jos sen lipun nyt ostaa, ettei sitä nyt puolta vuotta niin osta, niin se on niin kuin 400, kun käy Oulussa lähtien Helsingistä käymään kahdelta aikuiselta. Mm. Ja siihen ei ole siis mitään valotunnelin päässä. Ja sitten tässä on tuo henkilö, jos saatat vielä ylöspäin, se missä ne vähän manas sitä rahtiliikennettä, niin tavaraliikenteessä toimenpiteet kustannusten sopeuttamiseksi ovat pienentäneet laskeneiden kuljetusvolyymien tulosvaikutusta, niin en tiedä. Mutta voi olla niin, koska nämä on niin kuin samaa firmaa VR-yhtymä OYJ:tä, sekä tuo kaukoliikenne, että sitten LVM-ostoliikenne ja HSL-ostoliikenne, että tuo rahti, siis rautatierahtiliikenne ja muuten itse asiassa kumipyörä rahtiliikennekin on. Niin tässä olisi kaikki mahdollisuudet ristisubventioon tässä tietenkin, niin kuin, että tällä kaukoliikenteellä maksetaan tavaraliikenteen tappiot ja tai LVM-fyrkalla maksetaan tavaraliikenteen tappiot, niin se on sitten oma lukunsa. Se. Jep. Ja sitten se VR palauttelee tuon tiedotteen mukaan, niin olikohan se tuossa jossakin, se oli kuitenkin, että ne ehdottaa pääoman palautusta valtiolle. Joo, 57 milkkuu, se on sillä vähän alaspäin siitä tiivistelmästä. Hetken missä. Se on siinä tammi-joulukuu 2023, niin siinä on niitä pampuloita, niin siinä on se viimeinen rivi. Hallitus, eli yhtiön hallitus ehdottaa yhtiökokouksella. Sitten voisi olla tai tuota desimaalia voi siirtää yhden pykälän tuonne oikealle, niin sieltä pystyisi sen 500 000 vähän reilu ottaa ihan, ei helauttaa sitä firmaa mihinkään suuntaan. Niin. Jep, no se on semmoista, että näin kai pitää VR:nkin sitten sopeutua tilanteeseen, kun Venäjän noi tavaravirrat on vähän laskeneet. Niin. Tai VR-osaltahan ne on loppunut täysin. Joo, nythän uutta, siis toihan on silleen ihan tosi jees, että ne on tuossa, oli sitä, että ne on Ruotsiin laajentanut bisneksiä ja näin poispäin. Ja tykkään siitä, että yhtiöt niin kuin hakee kasvua ja noin poispäin. Mä en taas siitä oikein tykkää, että tämä kotimaa on, niin kuin mä äsken sanoin tuossa, että tämä on jätetty nyt tälleen näin, tälleen juuri. Tai ei tehdä yhtään mitään siis kotimaan matkustajaliikenteen palvelun parantamiseksi. Niin. Ja junavuorojen lisäämiseksi. Se on mun mielestä vähän surkea juttu, mutta kun ei oikein mitään, miksi pitäisi tehdä niin. Aivan. Jeps, no, juut, semmoista se on. Mut joo,
Ei tässä varmaan meillä sen kummempia aiheita ole sitten enempää, ellei tule jotain mieleen jollain vielä. Joo, ei nyt varmaan tällä erää. Et ihan sitten ensi podcastissa ollaan jo sen verran viisaampi, että ollaan saatu keisarijunan noi aikataulut vahvistettua ja ollaan saatu varmaan matkustajamääräkin täyteen, niin se on sitten se on niinku toteutusta vaille valmis. Kyllä. Nyt meillä on majoitukset ja muut jo hommattuna, niin se etenee ihan hyvin. Paljon sä sanoit, että siihen, siis niin kun, oliko se 30 tyyppiä sopisi suurin piirtein? Noin 25 varmaan. Joo. Että ellei joku erikseen nyt ostaa vaikka nettisivuilta niitä bilelippuja, niin yhtäkkiä tosi paljon, niin sitten tietysti voidaan harkita, että otetaan muutama ekstra, mutta semmoista pääosin pyritään siihen, että siellä olisi muutama muu ja sitten olisi tuota kaveriporukkaa ja muuta, semmoinen 15-20. Joo, EDM nimittäin mahtuu, siinä taitaa olla 38 punkkaa, niin jos joskus saa sen verran porukkaa, niin siitä saa oman vaunun niin kuin Helsingistä jonnekin. Niin, se on sitten taas eri hintaluokassa tilata VR:ltä. Mä kysyin kerran VR:ltä, että mitä maksaisi sentti Turusta Ouluun. Niin. Se olisi ollut 2000 euroa, että jos sen saa täyteen, niin sitten se ei ole ihan kauheasti per nuppi. No ja sit, niin joo. Mikä eli veturi siellä on? Joku ihan normi. Ei, kun siis ihan normi junassa. Siis. Eli siis hetkinen. Joo. Ymmärränkö mä oikein, että se oma vaunu siis maksaa enemmän kuin saman verran matkalippuja tai makuupaikkoja olemassa olevaa vaunua? Siis se olisi ollut niin kuin tietysti, kun eihän semttiä ollut enää liikenteessäkään, että olisi niin ollut erikseen niin kuin ihan sinivaunun sinne 33 perään, niin se olisi maksanut sen no verran. Mutta on se ihan eri asia olla oma juna ja oma veturi ja oma henkilökunta kuin niin, että sulla on vain joku yksi vaunu jossain normijunassa. Juu. On siinä eri fiilis. Totta. Jep. No mutta sitä odotellessa. Onko tota, niin Nyman ei vielä osannut sanoa, että tuleeko? En varmaan tuu, koska tota noin, niin, no katsotaan sitten lähempänä. Katsotaan sitä, ei sitä nyt tarvitse tietää, että onhan tässä aikaa siihen vielä. Kyllä, siis en poissu vielä. Joo, niin. Katsellaan. Jes. Mutta ei mitään, hei, oli ihan kiva podi taas, niin palataan taas parin viikon päästä asiaan sitten. Jes. Palataan. Ollaan kuullut. No niin, moro.